No välillä kun jos kuvaa jotain poskionteloita, niin siinä ollaan suu auki ja pitää olla jonkun aikaa liikkumatta. Ja sitten mä aina sanon potilaalle, että tämä nyt on vähän friikkiasento, mutta ei ole mikään piilokamera. Mä oon Elli-Noora. Mä oon röntgenhoitaja ja työskentelen Mehiläisessä. Mun työkaverit vois kuvailla mua iloiseksi ja höpöttäväksi. Vapaa-ajalla mä yritän urheilla, käyn lenkillä tai talvella lumilautailen tai mahdollisuuksien mukaan jossain ihanassa tropiikissa sukellan, snorklailen. Röntgenhoitaja kuvaa joko ihan luunkuvauslaitteella tai mammografialaitteella tai magneettitutkimuslaitteella tai tietokonetomografialla. Eli röntgenhoitajana mä asettelen potilaan kuvausasentoon ja sitten säädän kuvausarvot, millä mä otan kuvia. Ja mahdollisimman pieni alue ja mahdollisimman pienellä säteilymäärällä yritetään kuvata. Röntgenhoitajan ammatissa voi olla oikeastaan, vaikka tämä on teknistä, niin vanhemmatkin ihmiset uudelleen kouluttautuu, että aika hyvin pysyy kärryillä kuitenkin. Ei tarvitse olla parikymppinen, kun valmistuu röntgenhoitajaksi. Mehiläinen mahdollistaa aika hyvin niin kuin kehittymisen röntgenhoitajana. Päästään koulutuksiin ja sitä kautta kehittyä sitten ammatillisesti myös. Meillä on siis avoin ilmapiiri ja autetaan toisiamme tosi herkästi, jos ihan hyvin voi kysyä mitä vaan. Jos mä oon yksin töissä, niin epäröin, että riittääkö kuvat, niin mä soitan röntgenlääkärille, että ootko tyytyväinen? Jos haluat päästä toteuttamaan itseäsi röntgenhoitajana, nähdä sen työn jäljen, mitä vaan pystyt kuvantamisen avulla tekemään, niin hae Mehiläisen röntgenhoitajan.